katselet ohjelmaa Kauhukalenteri. Tervetuloa. Minä olen Viikate Vilho ja minä kerron teille kauhuaiheisista elokuvista tänä Halloweenina. Ja tänään, voi pojat, tänään minulla onkin teille ohjelmisto, nimittäin Devil Story. Ranskalainen kauhuelokuva vuodelta 1986. Ohjaus Bernard Leneau on ohjannut tämän kauhupalleron ja perhana sentään. Tää on Vinegar-syndroomin julkaisu ja tää tuli mulle tämmönen monthly boxissa, mitä ne aina lähettää, kun on subscriberit, on tilannut nää kaikki filmit. Ja mä en oo ikinä kuullutkaan tästä elokuvasta, mutta heti kun ne kertoi sitten, että vähän minkä tyylistä on luvassa, niin olin heti innolla odotin. Olin ihan varma, että tästä tulee varmaan tän kuun paras. Ja väärässä en ollut. Tai no, en tiedä, en oo vielä kaikkea kattonut, mutta tää kuulosti niin saakeli hyvältä. Ensinnäkin tässä on tämmönen mutantti äijä, joka on pukeutunut SS-uniformuun ja tää filmi alkaa siitä, kun tämä mutantti äijä on teltassa ja se nousee sitä kiljuen ja meille paljastuu, että hän on surmanut tämän teltassa olevan miehen ja sitten kamera jää seuraamaan tätä verityötä tai sen jälkimatskua, jälkitapahtumaa, missä me näemme puoli minuuttia sitten, kun tämä uhrista pulppua verta ulos hidastettuna. Jo tässä vaiheessa mä tiesin, että oh boy, I am in for a treat, and so are you, jos sä meinaat katsella tämän Devil Snow. Koska tämä Devil Story on, tää oli vasta alkua tähän. Seuraavat 10 minuuttia tai about semmoista me seurataan, kun tämä mutanttia ja kävelee tänne täällä metsässä ja sitten tappaa muutaman tyypin lisää. Ja taas me nähdään hidastettuna, kun veri pulppua ajoo. Ja itse ohjaajakin vetää pienen cameon siinä, koska äijänä, jonka auto menee rikki ja sitten se pysähtyy. Ja sitten tämä natsi SS mutantti tulee sieltä ja puukottaa ja taas veripulppua hidastettuna. Sitten se ampuu sitten myös tämän vaimon sitten haulikolla naaman. Tässä vaiheessa mitään dialogia ei ole ollut. Ainakaan mitään semmoista, mikä jos muutamaa lausetta pidempään on ollut. No anyway, sitten meidän päähenkilöt, semmoinen muija ja äijä, nimet ei tollakaan tässä vaiheessa ei ole kauhean oleellisia. Ne menee myös täällä samalla maaseudulla ja pysähtyy sinne ja semmoinen kummituskissa alkaa vainoa sitten tätä muijaa ja se näkee, että se raapasee sitä ja sen kädet on ihan veressä ja se panikoituu sitten, mutta se olikin vaan sen päässä. No ne löytää sitten semmoinen majatalon, missä tämä outo äijä ja muija pitää sitä majataloa sitten ja sitten yhtäkkiä sinne tulee, se äijä kertoo sitten tarinaan sitä kummituslaivasta, missä 5 veljestä niin kuin 100 vuotta sitten on johdattanut laivan tahalteen karille ja että ne pystyy pölliin sieltä tavaraa ja sitten ilmeisesti tää on niin kuin se pahan alku ja juuri, mutta sitten se alkaa sieltä pihalla on semmonen aavehevonen, mitä tää muija menee sitten kattoo ja se muija pakenee jostain syystä sisyöllä. Ja sitten se menee tänne mettään, missä tää mutanttihirviö alkaa jahtaa sitä. Siis tässä ei ole mitään järkeä. Ja tää äijä, tän tarinan äijä, se unohdetaan kokonaan. Se ilmeisesti jäi nukkumaan sinne hotellille sitten, että näin. Mutta koko filmistä seurataan tätä muijaa, kun se juoksee siellä mettässä pakoon tätä natsimutanttia. Ja sit se menee se hautuumaalle, missä sitten tää aavehevonen potkaisee tätä natsimutanttia päähän. Sitten kun taas seurataan, valehtunut varmaan minuutti, seurataan sitä, että sen suu se sylkee, se potkaisee sitä mahaan tai munille, mihin on potkaisee. Ja sitten se sylkee niin kuin minuutin verran hidastettuna verta. Siinä on mitään järkeä. Ja sitten se hevonen potkaisee toisenkin kerran, niin sen pää repee auki sitten. Ja loppuelokuva se juokseekin sen pää auki sitten. Ja se, ilmeisesti sitä ei sattunut kyllä yhtään tämä. Ei vittu, tässä mitään järkeä. Muumio saapuu! Joo, muumio saapuu, kyllä. Tässä elokuvassa myös on aavehevosen, aavekissan ja natsimutanttihirviön lisäksi myös tämmönen kummituskali, siis laiva, mikä nousee maan alta ja sen sisältä tippuu muumioarkku, minkä sisästä muumio herää. Mitä? Tässä vaiheessa saat, mitä? Mitenkään pohjustettu. No muumio herää ja menee sinne hautuumaalle ja herättää tämän natsimutantin siskon, joka on sitten tämä sama muija, mikä näyttelee pääosaa.
Mutta se näyttelee tässä toistakin roolia. Se on tämmöinen katatoninisessa tilassa oleva zombimuija, mikä vaan tuijottaa. Silläkään periaatteessa ei mitään funktio. Vittu. Ja sitten hei, mä en edes... Juu. Siis tää arvostelu nyt on vaan tätä, että mä kerron mitä tässä tapahtuu, koska niinku, jotta ymmärtääkseni, että tässä on niin vitun oudosta asioista kyse, niin mun on pakko selittää tätä. Mä en yleensä tykkää selittää filmin tapahtumia, mutta tässä se lienee pakollista. Tää äijä, mikä siellä piti tätä majataloa, niin tässä seurataan minuuttikaupalla. Aina palataan ja palataan tähän samaan kohtaukseen. Se on jossain pellolla, ammuskelee tätä aavehevosta pumppuhaulikolla ympäriinsä, ammuskelee ja huutaa, että kyllä mä sut saan vielä, mä saan sut vielä. Ja se tuntuu, että se ei ole se samana päivänä kuvattu. Siis mä olin ensin, että mitä tässä niin kuin haetaan, mitä tässä, mikä tässä niin kuin tarkoitus tämän kohtauksen. Mutta siis siinä on vaan tarkoitus se, että se yrittää ampua sitä kummitushevosta, mutta se ei ikinä saa sitä kiinni, vai saako se, ilmeisesti se lopussa osuu siihen tai jotain, mutta ei sitä nyt kauheasti näytetä, heillä ei ollut budjettia näyttää, että hevonen olisi kuollut sitten, kyllä, ja ehkä ihan hyvä niin, ettei ne ole oikeasti ainakaan tappanut mitään hevosta sitten jo. Juu, no vittu, siis käsittämätön filmi, tää on niin käsittämätön filmi, tää on niin what the fuck filmi, tää on pakko nähdä. Siis niin kuin sun on itse pakko nähdä, tää mitä mä selitän ei mitenkään niin kuin tee oikeutta tälle what the fuck meiningille. Siis ihan täydellinen Halloween-elokuva kyllä. Siis jos sä yhden otat tästä mun Halloween-spesiaalista niin kuin onkees, niin herra jestä, ota Devil Story ja tilaa tää oikeesti tätä. Ellei sulla tullut vielä postissa tätä, niin Devil Story tosiaan Vinegar-syndroomelta siis niin kuin perkele sentä. Tässä on hyviä ekstrojakin. Tässä oli pitkä haastattelu tästä ohjaajasta, selitetään sen uraa, usko pois sille muutakin uraa. Mutta se ihan oikeesti, vilpittömästi nämä tekijät niin kun oli sillä, että joo vittu tästä tulee kovinta. Tästä tulee niin kun, vittu varmaan Evil Deadin jälkeen kovin filmi, tämmönen independent elokuva, mitä on ikinä tehty. Tällä niin kun mennään maailmalla. Ja siis tää kaikki mua nauratti tosi paljon, kun mä olin kattonut tän leffan, mutta sitten tässä oli tän naispääosan haastattelu kanssa, ja hän vilpittömästi tuntuu olevan pahoillaan siitä, että tästä tuli niin huono, että se pilasi hänen uransa, että hän ei sitten ikinä näytellyt missään, mutta nyt hän on joku, mikä se oli, joku sijoitus tai joku kiinteistövälittäjä tai joku tämmönen, että ei mitään hätää, mutta niin kuin hänen unelma oli ollut olla näyttelijä, mutta tähän se kaatui. Sitten vähän tuli huono mieli siitä, että näin, mutta se on ehkä pitänyt ehkä pelata eri lailla, tiedätkö, kääntää se niin kuin valttikortiksi, että hei, come on, mä olin Devil Storyssa, eli tää on niin kuin yksi vittu maailman, ehkä Euroopan Plan 9 from Outer Space, ehkäpä helvetin verinen elokuva, tässä on paljon verta, ja siis se, että miksi tässä on paljon näitä hidastettuja kohtauksia, missä niin kuin verta syljetään, ja miksi tää alkaa sillä, että tässä ei ole mitään juonta, se vaan menee ympäriinsä ja tappaa ensin. Se oli kuulemma sen takia, että tää filmi oli alun perin vaan 58 minuuttia, niin tämä oli pakko siis lisää pituutta saada keinolla millä hyvänsä, ja ne vaan pidensi näitä verenvalumiskohtauksia muun muassa, ja sitten se lisäsi sen alkukohtauksen, ja niin kuin leikkasi niin kuin edes siis niin kuin tahalteen sitä, kaikki mahdolliset matkut siihen, missä se äijä ampuu pumppuhaulikolla sitä hevosta. Niin kuin kaikki tämä tekee tästä niin kuin niin oudon kokemuksen, ja siis tämä on varmasti parhaimmillaan, kun sä ne hommaat kavereita kylään ja otatte pari kaljaa ja alatte katsomaan. Tai sitten niin kuin esimerkiksi Cinemadromen näytöksessä, tämä olisi aivan täydellinen. Toivottavasti tähän tulee joskus mahdollisuus. Koska tää on semmonen, mikä niinku yleisön edessä, tää yleisön kanssa nautittavaksi olisi ilman muuta tarkoittanut. Ihan varmasti täydet 5 tähteä, 10/10. Tästä ei kyllä juuri niinku tämmönen huono elokuva parane. Ihan siellä niinku, tieksä, Dangerous Manin ja Roomin tasolla ollaan kyllä tässä filmissä kyllä niinku ihan vilpittömästi voisin sanoa. Jos nää yhtään kiinnostaa tän tyyliset, niin ihmeessä katso Devil Story. Sinä olet sen itsellisen velkaa. Kiitos siitä, että jaksoit katsoa tämän, ja kiitos, että olet katsellut Halloween kalenteria. Pistä kanava tilaukseen ja tykkää ja kommentoi, jos tuli jotain sanottavaa. Minä lähden nyt katsomaan lisää huippuja videoja. Moro!